Hyvä Suomen leijonat ja muut urheilijat. Kuppi kahvia tein, joo, nähdään. Oi vaan me Suomi syvää, soi sana kultainen. Ei loksua, ei kultakaan, ei vettä raarakkaampaa. Kuin kotimaan tää pohjoinen, maakallisi siinä, teillä lämmin sydän. Leijona tiimi, kiitos teille, joko toveri, ootte sydämestä isänmaata, teissä lämmin sydän on. On hetki, jolloin tuuli uinahtaa, on hetki. Asfaltilla iltä, tai sydänsä unelma on rakkaus. Venä isänmaa. Siinä on miehet kentällä. Taistelija. Saada mitään. Kippis. Nostaa kiekon päätyyn, Fedotov pysäyttää siellä. Leijona tiimi. Delegin keskialueella ohtamaa. Vaihdetaan muutama sana. Laamiin. Taitaa käydä siellä katsomaan puolella ja näin. 3.26. Täällä on hieno. Varsinaista peliaikaa jäljellä. Täällä on hieno. 2-1 Suomelle. Vetäjä tiimi siellä toisessa päässä. Nosta lattu. Näin se menee. Laamiin. 2-1 johdossa. Hyvät Laamiin. Hoitaja Teemus lähti perheen muut, jos toivat kuultavasti. Nähdä. Laimi. Moi. Kyllä on mahtava katsottava, että ei mitään hätää missään vaiheessa. Vielä kyllä. Mahtava viilis. Kippis. Teissä lämmin sydän on kiekko leijonat. Laimi. Moi. Loppuun.